No niin, hyvää huomenta. Kesäauto jatkuu taas. Ei ole tullut moneen päivään video, mutta nyt tulee. Koska ruvetaan tää auton kasaamista jatkamaan ja sitten on tullut tuossa yksi modi, jota on tuossa testattaa vaikka tähän jakso alkuun heti. Ei ole mikään erikoinen näette otsikostakin jo. Mutta nyt tarvitaan tänne kannalta jotain valoja. Eli timescaler ja noinkin päätään tunti, niin nähdään sitten, mutta joo. Niin jos ette osaa lukea otsikkoa, oletat, että siinä on jotain niin infoa tästä modista. Niin tällä vanhalla kämpällä tiedätte keittiön. Joka kämpässä yleensä on keittiö. Yleensä niin keittiön kaappeja saa avattua. Sinne voi laittaa vaikka kattiloita tai kuivakaappia, vaikka vehnäjauhoa. Niin on semmoinen innovaatio, että näitä voi avata tätä kaappeja. Pitää lakittaa nää vitusit täällä kotona. Niin kuin näette. Eikö onkin hieno modi? Tavallaan turha, mutta ei periaatteessa niin turha, kun tänne voi laittaa itseämme täällä, niin kuin näette. Joku miettii, että joku veeti, että tähän paskaa modi, mutta ei tämä oikeasti edes ole paskaa. Tämä on tosi niin kuin, jopa järkevä. Koska tämmönen modi yleensä ei niin kuin, hirveästi lakita peliä, eikä mitenkään niin kuin, rikot sitä peliä. Tässä vaan saa niin kuin, kaapit käyttöön. Niin kuin yleensä keittiössä on kaapit, ihan niin kuin looginen modi. Että on niinku mitenkään hauskaa, että se kukaan varmaan naurattelee, että onpa tosi eeppinen, mutta kyllä, käytännöllinen on. Niin vaan näyttää niinku tämmöstä puuta tällä sisällä. Tässä mä näin kaikki. Onko se erinäköinen kuin ennen? Eikö se ole samannäköinen kuin ennen tuo? No, ei sillä ole väliä. Tänne joku kuvaa tästä vielä saakeli. On sitten joku todiste kaikille. Noin. Eli näin testattiin modin arvosana tulee pois lantoa. Jos nyt niinku rehellisiä ollaan, niin on aika tavallaan aika turhaa periaatteessa. Koska yleensä pelailla kaikki tavarat on lattialla sen takia, niinku pitkin kämppää ja maata. Mutta jos niinku pelaa silleen rehellisesti, tiististi yrittää niinku larpata vaikka oikeeta elämää, mä olis vaan tarkasin, niin tuon sitten tosi hyvää. 4-5 arvosana. Ja nyt sitten pitäisi jatkaa tää paskan kasaamista. Ja miettiä, miten mä saan kumit tähän. Tässä ei ole niinku näiden pekät vanteet sille. Ja tätä pitää laittaa öljypohjan tuo ruuvi kiinni ekaan. Se on muistaakseni irti. Joo, tuolla se on irti. Työkalu tuli onneksi täällä. Ja nyt porukka itkee, että minun tulee kesäauto, nyt sitä tulee. Ollut meikin viikon tauko, ollaan palattu toista peliä. Välillä tulee tätä aukea näistä peleistä. Välillä jotain muuta tekemistä, niin sitten ei päätä kesäauttoa. Sitten kun ei ole mitään muuta, niin sitten päätä kesäauttoa. Yleensä näin on mennyt. Eli se on kiinni. Elektrikki hetkinen. Eikö vähän tulikin vaan tänne runkoon jopa kiinni? Tuli. Se laitetaan kasilla tuonne kiinni häkkiä. Eli näitä tehdään niinku mitään varmaan järkevää muuta kuin saattaa auttoa. Nyt tämä on saatava valmiiksi tämä paskalje. Eikä nyt se muutenkaan kovin niinku pitkään kasoille. Eikä tarvii kauppaankaan mennä, kun me ollaan käyty kaupassa jo. Rannekello meillä oli jo. Mutta suskia vielä ei oo, se pitäisi jostain saada vielä se suski myös. Tummennukset voisi laittaa, mutta se sitten estää sen leimauksen. Mitä mä nyt tunkin tuohon autoon kiinni, että se ei mene ihan paskaksi tuo kasaaminen. Ja meinkö tämä tulee suoraan tähän autoon kiinni? Tai voiko se laittaa tästä niin nopeasti tuohon? Niin ei sit pitäisi tulla tänne ekstra runkoon, tämäkin tulee. Joo, tulee. Letkun pää tulee tuonne moottorin kiinni. Noin. Ja homma etenee. Sieltä. Fenderien laitto olisi myös järkevää. Miten mä saisin tuota autoa vähän ilmaa? Laittaa heinäpaalien päälle. Nostaa morina tuo auto. Olisiko tavallaan semmoinen niin looginen homma tähän.
tietenkin sekin huijaamista se tavallaan on, mutta ei se mitä muutakin tämmöistä niinku pukkia on, niin se nostaa näiden kahden päälle. Riittääkö se sitten tuo korkeus? Aika matala on tuo. Katsotaan. Nyt ei siis tarkoitus rikkoa auttoa missään nimessä, mutta pitäisi niinku oikeasti saattamaan tänne ehjänä tähän. Meillähän hitto, meissä tippuu. Noin, siinä se on. Tee se itse tommonen maalaisuuntiin tekemä tämmönen, tee se itse pukki. Mä saan kyllä laittaa sitä, jos sä miettii tässä edelleen, mä saan pakoputkin laittaa, että tökkää tuohon, enkä saa tankkia kiinni. Se auto liikkuu koko ajan, voi vitsi, tuohan paska idea. Mutta käkkärin mä ehkä saan kiinni laitettua äkkiä. Ehkä. Ei auta, ei auta. Joo, se oli paska idea. Aattelta toimii, mutta ei, eihän se toimi. Unohan vielä se, että se pitäisi tuo peräpäin olisi tavallaan niin vapaa, että mä saan laitettua tankin sinne. Täällä minä kyllä antamaan yksi tunkki jossain. Tää nyt tulekaan kyllä kuuhmene, missä muuten meidän pakoputki oikeasti edes on. Autossa ei oo pakoputkee. Se on tippunutkin matkalle, kun täällä ei oo pakoputkee missään perhana. Onko mä sokee? Ei varmasti oo. Hyvä vaan tankki kiinni. Ja nyt pitää sitten saada nuo laitettua 11 kiinni kaikki, että ne ei niinku jää yksikään irti. No niin, nyt alkaa jumputtamaan. Tämä on kyllä niinku ärsyttävä, että vaan matala, kun se on tehnyt kumijakkaan ne on, niin se on niinku niin matala tuo. Vähän nihkeä, kun saattaa auto tällä tavalla. Hakkee sieltä joku kaljakoppa tuohon. Antaa noita kalapuikkojakin. Kalapuikkoinvaasioista hernekeittoa. Tosi miehen ruokkaa. Ipataan hernekeittoa kalapuikkoja. Kyllä se tavallaan niinku tossakin... Tuollakin kyllä tuolla ruuvalla elää, ei se nyt niinku mitään ihmeellistä oo. Vaikka tavallaan yks puolista onkin tuommoinen... Hernekeitossa on kaikkea niinku... Melkein mitä mies tarvii. Tietenkin vähän tulee kaasua samalla. Kalapuikossakin on sitä vielä proteiinia lisää ja hiilarin paskaa. Jotain nyt vitamiinia varmaan tämä puutostelua tulee, mutta kyllä sillä elää lisää. Niin. Voi ehkä paska olla vähän kiinteitä nyt viikon vettä. Tai no en tiedä, kyllä hernekeitto saattaa laittaa maahan ihan sekaisin loppupeleissä, mutta... Tavallaan alkuun voi olla ummetusta veikkaisin. Pari päivää. Mitä hittoo? Sekä on mukaan kiinni tuolta eestä. Entäs tämä on sitten? Oliko täällä sitten neljä niitä? Mä en muista väärinpäin, että se olisi just toisinpäin tuo. Miten vitussa tämäkin on kiinni? Eikö mä laiton väärän? Oho. Nyt tässä on kohta se vaikea, kun pitää kiristää se bensaletkun se juttu. Se on se vaikea. Mitä mä välttelen aina viimeiseen hommaan. Mä oon aina se K, mikä se on se avain. Sitten se on siellä piilossa saatakin. Saakeli saa ihan niinku alla. Totsu pitää muistaa sitten, onko se joku 213, mä en oo varma. Nyt tässä ei näy yhtään mitään tässä tietenkään. Sitten ei niinku mitään tolkkua näe. No vähän tätä näkkeetä välistä. Mutta. Ei silti näe mitään. Voi paskaa. Noniin, tuohon oli järkevä. Grilli meni vanteen läpi. Hittokse ei ota tuota niinku... Eikö sä kannatella tuota, minnekä se nyt lenti se?
No voi nyt vittu, missä meidän grilli on. Hei! Peli, mihinkä se grilli lenti nyt? Ai, se meni auton sisälle. Juu. Me ei piiloa, kun mä kiusasin sitä. Nyt on tupla grilli sillä. Joo, en mä tiedä miten mä saan tuo oikeesti laitettua. Se ei niinku... Ei yhtään näy tällä sitä. Ihan hakua muuta, kun mä muistan, kun mä oikein avainkaan. Mutta ei nyt passaa luovuttaa. Jossain tuossa keskellä on se. Jos mä muistisin tuon avaimen, niin sitä olisi mitään hätää. Mä en välttämättä niinku oikeassa, että mikä se on. Aina. Se on 213. Hei, sieltä se reikä on. Nyt on reikä ummessa, hienoa. Vihdoinkin voittaa. Pääsikö tuo talonka tuolle muuta, kato ottaa? Eikö yletä mukaan äijä hyppy? Viimeinen loikka ei riitä, harmi. Hyvä tuo kattokin ihan niinku näyttäisi, kun olisi homeessa tuo katto. Nuokin näyttää, kun se niinku homeessa. Se on varmaan niinku vaan niinku, että maali on tuosta niinku halkeen. Tässä on muuten jollekin, jos haluat muuttaa, tässä on niinku tämmönen iso yksiö jollekin. Sateen suoja löytyy. Siinä pääsee. Tuulen suoja vähän. Okei, sitten jatkuu. Mitä laitetaan seuraavaksi? En tiedä yhtään. Pitäisikö moottori tunkee jossain kohdia tuonne? Nyt tämä moottori on kasattu. Minusta se on valmis, niin eikö se voisi laittaa laittaakin? Niin vaan kiinni koneen. Siinä onkin se tarpeeksi kasailta, jos mä saan tuon koneen kiinni. Hitto, se on tuo nyt tuo. Tuo kiari on vähän tiellä, se on häiritsee. En tiedä, onnistu, kun mä olen, kun mä olen auton niin matalla nyt, mutta tämä pukittaa. Tämä on huono homma nyt oikeesti. Tämä on tuo helvettiin, koska se häiritsee tätä hommaa. Nyt se ei pukita enää. Ja sitten tietenkin numero 11. On se moottoriavain. Moottorikoon nyt tiputettaako, mennäänkö ekalla taas? Sitten on mennyt niinku varmaan 5 kertaa ekalla tämä kasaus. Niin. Joo, ei mennyt ekalla kyllä. Näin. Mitä vittua tapahtui? Niinku miksi se tuulen pomppas ilmaa? Joku niinku... Ja puskurikki tippu maahan. Tämä niinku monesti niin helposti oli mennyt tämän kanssa tämä moottorin laitto. Ihan niinku kivuttomasti, ilman mitään nostimia. Niinku naurettava helppo ollut. Mä olen vaan tiputtanut tai se on mennyt ekalla. Miks se tekee tuota nytte? Siis kun mulla on tuo niinku... Ei ota kumeja tuossa, vai seko se teki, se rikkoo tuo. No se meni silti paikalle, hyvä. Niin suosittelen laittamaan niinku... Panteet, jossa on nuo kumit. Niin vähän auttaa tuossa. Mutta neljä tuo kalla kikka on koppakikko ilmeisesti nopein kyllä tuohon. No, moottorin nosti on niinku niin hidas pumpata. Ja vettä sataa. Nyt pitää saada auto eteenpäin sitten taas. Mä saan tuo puskuri takaa, sitten varmaan laitetaan video kiinni. Et sä oikein saat sanoa, muuta tekemistä onko tämä auton kasaus. Mä en tässä kyllä mikään vika on, mutta... Tappanut sitä köydestä irti. Nyt mä jälkeen lähten nauhoittamaan sitä kiinteistövälittäjän bisnestä. Se nyt oli jostain sen verran hyvää peliä. Alun jälkeen niin on muuttunut ihan mielenkiintoiseksi peliksi. Vaikka onkin aika tönkkö. Tai ihan järkevää peli ollut. Kuitenkin semmonen peli, että minkä mä sanon ilmaiseksi niin, niin. Ja pelikeitä jakaa niinku sähköpostilta linkkejä, että tai koodeja. Semmoseks ihan hyvä peli. Noi. Kiitoksia katsojille ja me palataan. Kesäauto on melkein se joskus, en tiedä milloin, mutta tämä nyt päättyy tähän ja nyt sitten huomenna
jatkuu sitten se simulaattori se toista pelistä, eli kiinteistövälittäjä. Tietysti yksi välipäivä tässä. Otettiin kesäautoa väliin, mutta joo, kiitoksia ja hei hei. Ai, että kun...